No niin, ollaan meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuteen videoon pari tai videoa ajan on. Mitä jos musta tulis Spotify artisti? Joo. Mä rupesin heidän pohtimaan, että mitä jos musta tulis Spotify artisti, eli alas julkaisi biisejä sinne. Et mä yritän harjoitella sitä, että miten julkaistaan biisi. Mä olen nyt yhteen paikkaan kirjautunut sisään. Joo, saan ilmoitteeksi julkaista biisejä Spotifyhin. Et mitä on ne mieltä? Tuleeko musta Spotify artisti tänä vuonna? Et joo, mä ajattelin niin, että kun vois tehdä niin, että joka perjantai on julkaisu meillä single ja joka toinen perjantai on, tai joka toinen viikko on albumi julkaisu. Et mitä olette mieltä? Mitä jos musta tulee Spotify artisti, kun nykyään ei enää tarvi niinku jakelijaa tai levytyssopimusta siihen, jos haluan julkaista Spotifyhin musiikki, niin olis se aika hienoa julkaista timanttikuulia myös Spotifyhin. Mä olisin varmaan timanttikuulia nimellä Spotifyssa. No, jos mä haluan, niin tänään mun täytyy lisää harjoitella, että miten julkaista biisi. Et joo. Ja katsoo, miten biisit lähtee sitten nousemaan. Mut joo. Se on sitten. Moro. Tila. Nyt on toukokuu, niin tila.